Bedwars, mutta mun kontrollit on väärinpäin. Let's go. Elikkä, jos mä painan tuplavetä, niin mä menen taaksepäin. Jos mä painan S, mä menen eteenpäin. Jos mä painan D, mä menen vasemmalle. Eli kaikki nuolinäppäimet, mun hiiren klikit on vaihdettu. Ja sitten mun kyykkäysnappi ja juoksunappi on vaihdettu. Eli mä en tuu osaa pelaa, on oikeastaan se juttu. Mä tän left klikkaan, että mä laitan blokit maahan. Mun pitää painaa A, että mä menen tonne suuntaan. Tää on niin outoa. Tää idea tuli tosiaan yhdeltä teistä. Kiitti ja peli, arvostan paljon. Ja jos haluatte, että mä teen teidän videoideota, niin laittakaa niitä kommentteihin. Ai niin mä en shiftaa, ilman kun mä menin noin nopeammin. Mä menin miten. Mitä se, oi. Mä en osaa. Siis ymmärrättekö. Epeli, miksi sun piti antaa näin vaikea haaste? Eli mun tää. Näin. Siis no onneksi tää mun vihu on ihan susi, mutta niinku. Mun pitää se liikkumaan tosi hitaasti, mun aivo tehtiin. Ai niin, toi oli väärä nappi. Se on niin kursen lyödä right clickillä. Mutta musta tuntuu, että mä saan sen perin tässä. Siis mä oikeesti sain mun ekan russin just. Vaikka tää tippuikin koko ajan voidi, mutta kiitti vaan sille. Ai tää tuli mun pelille, mä oon valmis. Mä en ollut valmis. Mä ei olla valmis. Blockit. Mitä? Mitä? Okei. Okay. Oh no. Nyt käy huonosti. Täällä on joku, mä kuulin jonkun. Ai se on Invis! Miksi joku tulee Invisenä tappamaan mua? Antakaa mun olla! Siellä on Timantti Armori! Okei. Nyt ei hyviä pelaajia, ei Timantti Armori Invisaajia. Nyt pelkästään Nobuja mua vastaan, kiitos. Mä oon ihan professional laittaa Pet Defensein, kuten näette. Oh my god, hullu moment. Sitten. Tupla V, toi, ja sitten onks noin. Jee, mä sain pedin jollain. On sillä omistaja, mutta se afka. Niin, tän takia ei afkata missään Bedwars-peleissä. Jopa ihmiset, joilla on väärinpäin kontrollit, tappaa sit silloin. Kattokaapa tää, mä fireball hyppään, vaikka mulla on nää ihmekontrollit. Ei mulla... Mä klikkasin väärää klikkiä, niin mä en voinut blocklutsaa, mä en jaksa. Kun oon tehnyt vuosia tätä hommaa näillä samoilla kontrolleilla, niin on oikeesti tosi vaikea tottua näin tämmösiin. Tää ei on, tää on kiusaamista! Ymmärrätkö? Se just tippui se kaveri. Eikä siinä, en saanut finaliin, mut silti. Se on yksi kaveri lisää pois tästä pelistä. Sovitaanko, että toi keltainen ei huomaa, että tässä on tämmönen silta ilmestynyt tänne. Sä et näe mitään keltainen. Okei, se ei nähnyt. Nyt meillä on chanssi ottaa sen pedi. Sitten mä oon ainoa, jolla on pedi. Ja sitten kaikki menee hyvin. Syppäs voidi! Äkkiä! Äkkiä! Rikos se! Let's go! Nyt mä tapan tää. Mä niin tapan tää. Mä en suostu häviämään tällä. Let's go! Enää se yksi kaveri. Enää se yksi kaveri. Toi on meidän chanssi. Toi tappaa se. Yes! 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 Kiitti kaikille, että katsoit tätä videon. Tääkin oli tosiaan tullut teiltä tää haaste. Kiitos Epeli. Ja jos haluatte lisää haasteita antaa mulle, niin antakaa vaan kommenteissa, niin mä saatan niitä tehdä. Ja joo, ikään avain. Sitten on taas stream parissa. Kansi tilaa, kansi joina mun Discord, kansi tykätä videosta. Se on kiva. Moro. Klikatkaa noit videot.